Vesi on omalaatuinen elementti. Sä niinku käytännössä kellut siellä vähän niinku avaruudessa ilman painovoimaa. Mikä siinä on erona oikeastaan mihin tahansa muuhun lajiin on toi meidän elementti eli vesi, joka on ihmiselle vieras. Vettä niin sanotusti pitää osata lukea, jotta sitä pystyy etenemään mahdollisimman hyvin. Kun maalla tekee mitä tahansa, niin se fysiikka toimii se aina Newtonien lakien mukaan, mutta vähän eri lailla. Eli meillä on joku kova pinta, mitä kohtaan me tuotetaan voimaa. Vedessä se ero on tietysti se, että se pinta, mitä kohden me tuotetaan voimaa, niin liikkuu koko ajan pois alta. Siitä vedestä tuleva informaatio sinne meidän aivoille luo sen harhan siihen, että meidän tarvitsee tehdä hirveästi duunia. Niin se ensimmäinen askel on, että miten me pystytään rauhoittamaan se keho ja ymmärtämään, että itse asiassa vedessä liikkuminenhan on helpompaa kuin kuivalla maalla. Tämä Matin laji eli rintauinti, jonka juuret itse asiassa on Japanissa. Voidaan löytää kaikennäköisiä taideteoksia, missä on uitu pää pystyssä niin sanottua sammakkoa. Monia tuhansia vuosia sitten, ja se oli mukana jo ihan ensimmäisissä olympialaisissa. Nopein paikka uidahan on veden alla, johtuen siitä, että kun sä tulet veden pintaan, niin se sun muotossa rikkoo tähän semmoisen aallon, ja se aalto tietysti hidastaa sua. Sä et nosta vauhtia samalla lailla kuin vaikka satasen juoksussa, niin sulla on kiihdytys ja sitten se laskee, niin uinnissa se on siitä hetkestä, kun sä lyöt veteen, niin se vauhti kyllä tippuu koko ajan. Kaikki liikkeetkin, niin nehän on hydrodynaamisesti huonoja. Ei kannata liikkua ennen kuin on ihan pakko niin kuin säilyttääkseen sitä vauhtia. Tämänpäiväinen on vesyvää vasta. 2,5. Mä oon Matsonin Matti, paljasaikainen porilainen ja ammatti-uimari ja siitä 200 rintaunti on niin päälaji. Mä oon mielestäni kohtuu rauhallinen suomalainen mies, 2 lapsen isä ja tuu toimeen kaikkien kanssa ja haluan oppia aina uutta ja tykkää nähdä maailmaa ja kasvattaa lapsia. Nautin meidän suomalaisesta luonnosta ja haluan tehdä maailmasta paremman paikan. Kyllähän Matti varmaan näistä moderneista rinullisteista niin on yksi isoimpia, eli semmoinen niin klassinen uimarin rakenne, eli pitkät raajat, yleisesti pitkä, isot kädet, isot jalat, jolla tietysti on iso merkitys sillä niin antropometrisesti, että se vipuvarsi on pidempi, mihin sitten voimaa tuotetaan kämmeneen. Sehän on tietysti etu. Hänellä varmaan on maailman isoimmat keuhkot, en ole ainakaan nähnyt kovin montaakinlaista yhtä isot. Ei ole mitään tarkkoja mittoja, mutta on ne varmaan yli 10 litraa. Toisia tuommoisia uimareita ei tietysti ole koko maailmassa, jotka on 30-vuotiaita ui 200 rintaa. Se on vähän niinku uutta kaikille. Käytännössä aamupäivät on pyhitetty treenaamiselle, että mä vien lapset tarhaan ja siitä sit fillaroitte tän uimahallille ja teen uinnin ja sen jälkeen puntille ja siitä sit lounaalle. Et siinä on semmonen 3,5 tunnin, 4 tunnin sykli, mitä treenataan ja sen jälkeen annetaan pari tuntia lepoa ja haetaan lapset tarhasta ja sitten alkaa se perhe-elämä sen jälkeen. Ja lähtee! Op! Matin matkathan on 200 rintaa päämatkana ja siihen sitten alisivumatkana se 100 metriä. Luetaan kestävyyslajien joukkoon, kun on yli 2 minuuttia aikaa, eli aika tollain tasaisesti hapellista ja hapetonta energian tuottoahan siinä on. 4,3. Matti 14 vetoa. 4,3. Rintauinnin taas yleensä ratkaisee 200 se, että kuka on taitavin siinä, ettei tee mitään, toisin sanoen liukuu eteenpäin. 3,9 ja 13,5. Aika hyvä. Haaste on siinä, että tietysti ajattelisit, että kun tekee enemmän, niin pääsee kovempaan. Kannattaa löytää se tasapaino sen, mä kutsun avaruudesta, eli niin space siinä välissä niiden impulssien väliin. Se oli siinä. No niin, sitten
4 piikkiä. Eka startilla. Loput ponnistuksesta. Minuutin lähdöllä. Tämä on kevyt. Niin kovaa kun pääsee. 100 peissiä. Perään väliin. Selvä! Mulla on kisassa ja harjoituksessa semmonen tyyli, että mä usein laitan silmät kiinni silloin kun mä uin, että keskittyy siihen omaan tekemiseen ja omaan uimiseen ja omaan flow-tilaan. Uintikin on kilpailulaji ja periaatteessa rintaunissakin voi nähdä sivuille hiukan pientä silhuettia muista kilpakumppaneista, mutta se on semmonen keino, millä mä estän omaa mieltäni pääsemässä niiden muiden kisaan mukaan. Esimerkiksi nyt tuo veden alla helpompi pitää täällä edessä, jos kyynärpäät ei liiku yhtään, mutta kyllähän nyt oikeasti liikkuu tänne. Sitten lähtee uimaan. Mutta se on vaan, ettei liiku niinku tänne. Eetu hyppäsi kuvioihin 2016-17 vuoden vaihteessa siinä kohtaa, kun Rio olympialaiset oli taputeltu ja oli aika etsiä jotain uutta. Palava halu, miten hän ajatteli uintia ja sitä tiedon janoa, mitä hän pyrki koko ajan saamaan ja kehittämään, niin oli semmoinen, mikä teki itseni vaikutuksen. Ja vaikka totta kai ollaan Eetu kanssa ollaan kavereita, tietysti oltu kilpakumppani aikana ja ollaan edelleenkin, mutta silti siinä on semmoinen valmentaja, urheilija, auktoriteetti. Kyllä mä nautin ihan älyttömän suuresti siitä, että Eetun kanssa pystyy tekemään töitä. Eetu pystyy olemaan joka päivä, käytännössä joka ikisen harjoituksen mukana. Et ollaan altaassa tai puntilla, niin se on siinä kattoo ja ohjeistaa. Ja Eetu jossakin määrin meikäläisen mentori, että kyllä mä sit soitan, jos mua joku asia pohdituttaa, niin kyllä mä usein soitan sit Eetulle kysyä, että millä hän hoitaisi tämän asian. Sen verran fiksu kaveri on kuitenkin kyseessä. Sitä ei pysty selittämään, se pitää niinku tuntea. Se on taas ajatusmallissa just se, että sun pitää olla, vaikka ei kroppa liikukaan veden alla, niin sun keho on silti mukana tekemässä sitä liikettä. Kuulostaako se järkevää? Se on niin monen kertaan nähty, että loppujen lopuksi on kuitenkin se harjoittelu. Sen löytäminen, että millä tavalla sä pystyt oikeasti kehittymään. Niitä päiviä sen vuoden aikana, kun kehitys tapahtuu, niin voi olla ihan muutama. Ja oleellista on, että kun ne päivät sattuu kohdalle, niin niistä saisi mahdollisimman paljon irti. Ja sitten vastaavasti silloin, kun kehitys ei ole mahdollista, niin ei hakkaisi päätä seinään. Ollaan kuitenkin niin pitkällä siinä prosessissa, niin se on tosi arvaamatonta. En ainakaan itse ole vielä oppinut ennakoimaan niistä kaikennäköistä suunnitelmista, mitä mä teen, että ne olisi jollain tavalla täydellisiä, vaan on vähän niin kuin pakko elää joka päivä. Tällä vanhan koiran opettelet uut käsiveto, niin ei vaan 3 miljoonaa toistoa, että se rupeaa onnistumaan. Kun nyt on yritys se, että käsiveto pysyy edessä. Ja jos sä epäonnistut, niin muista aina, että ei se ole paha asia, että on huono ihminen. Et suurin osa meistä kuitenkin ei pysty elämään omia odotustensa kanssa. Mutta yritetään onnistua. Ainainen lämmin tsemppaaminen. Musta ei varmaan olisi koskaan tuli kovin hyvää joukkuepelaajaa. Mä tykkään olla itse vastuussa käytännössä itsestäni ja seisoo aina sanojeni takana. Kyllä aika tulisi pitkäksi, jos vaan olisi. Mielestäni tää on semmoista äärettömän hyvää henkistä terapiaa täällä luonnossa ja mettässä ja hauskaa puuhaa isän ukon kanssa ja näin.
Salitreenissä Matillehan tietysti on tärkeää jälleen se, että se mitä tehdään, niin sillä olisi oikeasti jotain hyötyä siihen itse uintiin. Kysymys on aina, että jos sä saat 10 kiloa penkkiin lisää, niin millä tavalla se näkyy siitä kilpailusuorituksessa tai siihen johtavassa harjoittelussa. Kuitenkin kaiken suorituskyvyn ihan perusominaisuus on se sun maksimivoima. Se, mistä se voimantuotto veteen tulee, niin on tietysti se, että mitä nopeampaa sä pystyt liikuttamaan sitä kättä sitä vastustaa, eli vettä vasten, koska se vesi vastustaa aina kovempaa, mitä nopeampaa sä liikut sinne, niin sitä enemmän saat voimaa, sitä enemmän sä liikut eteenpäin. Nyt oli 3. Mutta sitten se kysymys on, että okei, mitkä ne liikkeet siellä kuntosalilla on se, jotka sallii sen, että sulla on oikeasti tarpeeksi voimaa. Ja sit sun täytyy opettaa se sun kehosi käyttämään sitä voimaa siellä vedessä uudella tavalla. Eetuhan nauttii kuntosaliharjoittelusta todella paljon ja musta jotenkin hauska saan siitä niinku jossakin määrin lisäpontta myös itsekin. Ainoa millä on huippu-urheilussa merkitystä on se kehittyminen. Se on loppujen lopuksi ihan sama, että millä sen kehittymisen saa aikaa, jos vaan sit uit kovempaa kuin muut siellä itse kilpailussa. Perustuu siihen, että sä tulet paikalle, yrität kehittää sitä sun omaa näkemystä siitä, mitä oikeasti tapahtuu. Se, mikä valmentajan tehtävä on, niin on päästä yhä syvemmälle siihen niin kun prosessiin ja todellisuuteen, missä se urheilija oikeasti elää päivittäin. Mulla on semmonen tapa, että mä tykkään mennä omaan mieleen sisälle ja sulkea käytännössä muut kilpakumppanit pois. Hoin itselleni esimerkiksi lausetta, että sä riität ja sä oot tehnyt hyvän duunin tällä vuodella ja nyt keskityt omaan tekemiseen ja käy hiukasta taktiikkaa läpi. Ja millain lähtee rakentaa sitä uintia ja sitä kisaa, missä kohtaa kiristää. Se on mun keino millä mä pystyn poistamaan muut kilpailijat mielestäni ja kyllä mä koen, että mä saan sillä niinku laskettua myös sykkeitäkin, että ei ole niin ylilatautunut siihen hommaan. Et sen on kokenut, että se on toiminut, että siinä pystyy poistamaan muut ympäriltä ja pääsee omaan steittiin. Se kehittyminen on niin pientä tällä hetkellä, sanotaan viikosta toiseen, että on vaikeaa oikeasti, objektiivisesti nähdä, että meneekö tämä eteenpäin. Silloin tietysti täytyy luottaa urheilijaan, että okei, nyt me ollaan oikealla tiellä, koska sitten loppujen lopuksi se, mikä ratkaisee, niin on tietysti, että sun aivot ja alitajunta kokee sen niin, että olen mennyt eteenpäin ja olen valmis tähän kilpailuun ja mä jollain tasolla tässä kehityn. Jos tuntuu siltä, että tänään ei kannata mennä kovaan, niin sitten ei mennä. Ja jos sitten tuntuu siltä, että tänään ihan voittaa fiilis, niin sitten tehdään se kova reeni. Ihan omalla intuitiolla. Että jokainen hetki, mikä tekee, niin sillä pitäisi olla oikeasti joku tarkoitus. Mitä enemmän sen vuoden aikana pystyy levänneenä uimaan sitä kilpailuvauhtia, mitä sä tuut siellä kisoissa uimaan, niin sitä paremmin. Se oli tommonen reeni. – 2013 tuli se ensimmäinen mitali Parson MM-uineesta miesten 200 metrin rintaunnissa ja sitten ajattelin, että tästähän tämä homma niin lähtee rokkaamaan. Sitten sen jälkeen alkoikin ne vaikeudet. Käytännössä 8 vuotta meni siihen, että hakattiin päätä seinään. Yritti etsiä sitä keinoa, miten niin pystyy parantamaan sitä tulosta. Kyllähän se, että treenaa 365 päivää vuodesta, lähtee maailman toiseen puolelle, vaikka Etelä-Koreaan uimaan se 200 metrin rintaun ja tippuu alkueristä pois ja lähtee siitä sitten kotiin, niin kyllä ne on ne paikat, mitkä on tämän homman se raadollinen puoli. Miksi mä teen tätä? Ymmärsin, että halusin näyttää itselleni tämän asian, eikä kenellekään muulle.
niin se oli varmasti semmoinen oivallus, minkä vuoksi niinku tästä alkoi taas nauttimaan, et ei tehnyt niinku pakkopullaa. Ja et kun kaikki muut matkat alkoi paranemaan pikkuhiljaa sen jälkeen, kun Eetu hyppäsi kuvioihin, niin oli se luotto, että kyllä se 200 metriäkin joskus sieltä pitkältä radalta tulee vielä kulkemaan. Ja lähes 8 vuotta se otti, mutta sitten sanotaanko, että sit pääsi aika iso apina Reppuselle siinä kohtaa, kun se edellinen Suomen ennätys saatiin rikottua. Joku palo tähän hommaan yhä edelleen on ja jano on yhä edelleen kovempia ja kovempia aikoja. Uinti kerrallaan ja alkuerät, välierät ja finaali, niin siinä on 3 vaihtoehtoa ja sitten kun ollaan tienraivattu finaali, niin siellä on kaikki mahdollista. Voittanut MM-mitallia, EM-mitallia, olympiabronssin ja Suomen ennätys ja Pohjoismaiden ennätys löytyy tällä hetkellä itseltäni, mutta kyllä mä edelleen koen, että mä en ole sitä parhaintani vieläkään saavuttanut. 207.13 on nyt se ennätys, niin kyllä mä koen, että kovempaa pystytään vielä tulemaan. Pariisin olympialaiset varmasti tulee olemaan yksi uran isompia kohtia. Totta kai haluaa päästä uinti kerrallaan kohti sitä kirkkainta mitalia tietysti. Haluaa kokea sen niinku huipulla olemisen ja sen matkan, mikä sinne huipulle on, niin haluaa toteuttaa sitä. Mä jotenkin nautin siitä, että mä saan rääkät itteeni. Se, että saa kovan reenin tehtyä ja pääsee saunaan sen jälkeen, niin onhan se, niinku, se fiilis on jotain, niinku, mistä mä nautin ihan älyttömän paljon. Kyllähän se, että sit kun se menestys tulee, esimerkiksi se Tokio olympiabronssi, niin onhan ne semmosia asioita, mitä ei rahalla pysty ostamaan. Uinti on uintia, tulos on mikä on, mutta silti maailmassa on aika paljon tärkeämpiäkin asioita. Se oli ehkä se ajatus, millä mä sain vapautettua itteeni siitä apinasta, jolla sit se uintikin taas lähti kulkemaan. Niin nyt siihen elämään vähän mahtuu muutakin kuin pelkästään uiminen, eikä tuo ajateltu ihan koko aikaa sitä uintia. Ja tossa kun palaa arvokisoista tai mistä vaan kisoista, niin ei niitä lapsia loppupeleissä kiinnostaa, että minkä värinen mitalli tai tuleeko ylipäätänsä mitään mitallia. Kyllähän se isän kotipallo on se asia, mikä itseäni tietysti lämmittää aina enemmän. Se tuntuu hyvältä, että uinti on uintia ja muu elämä on elämää.